Helsingistä Gloria Teatterista. Tuhkaa ja timantteja. Illan isäntinä Sakke ja Mato. Tervetuloa, tervetuloa. Meillä on tänään teemana Tuhkassa timanteessa viina ja siitä sen juomisesta aiheutuva krapula. Joo, ja sitten onko suomalainen Eurooppa kunnossa? Onko suomalainen semmoinen heinähousu, että se tarvii viinaa, kun se lähtee maailmalle? Ja kun se palaa maailmalta, tarviiko se vielä lisää sitä viinaa vai minkä hemmetin takia suomalainen sitten juo? Juoko suomalainen sen takia, että on hauskaa vai sen takia, että on helvetin tylsää? Vai juodaanko juomisen vuoksi? Joka tapauksessa meillä on tänään ihmisiä, jotka ovat juoneet enemmän ja joitakin, jotka ovat juoneet vähemmän ja joitakin, jotka eivät ole juoneet oikeastaan ollenkaan, niin kuin Konsta. Tulepas tänne. Minä. Konsta on ihan tällainen puhtoinen poika, niin kuin näette. No, otamme toisenlaisen kaverin tähän nyt ihan seuraksi. Sä tiedät Topi Sorsakoski, eikö ole hyvä laulaa? On todella hyvä. Onko Suomen paras? Tai no voin sanoa, no jopa maailman paraskin voi olla. Tai katsoa, mistä kulmasta sitä katsoo. Kyllä se mun mielestä se on tuolla omalla soundimaailmalla, niin se on ehkä maailman paras. Kyllä. Joka tapauksessa, ladies and gentlemen, Topi Sorsakoski. Kiitos, kiitos Topi Sorsakoski. Voitko tulla tänne vähän
istuskelee, niin jutellaan niitä näitä. Joo, ja siinä oli kappale, joka vedettiin apinan raivolla läpi. Se oli kappale nimeltään Tää Koskista on vain. Ja kiitos, Topi. Ja mitä Koskis on sulle merkannut? Onko siinä, koska laulukin on tehty ja laulut lauletaan? Koskis on... Kuuluuko tästä miten? Toivottavasti. No, Koskis on merkinnyt mulle aika paljon. Se on merkinnyt sillä tavalla, että... Se on hieno asia, kun sille päälle sattuu. Kato noita muusikoita tuolla, niin kaikki yrittää, että ei se ole meille merkinnyt mitään. No kato nyt. Ei, no. Antero sanoi, että sulle se ei ole merkinnyt mitään. Okei, tästä päästiin syntien syvien juurelle ja otetaan tänne näyttelijä, professori Kari Väänänen. He's a soul man. He's a soul man. He's a soul man. He's a soul man. Ja Vänä, sä et ole ikinä juonut kyllä alkoholia. En ole. Mistä sä luulet, Vänä, että suomalainen niin kuin ihminen, minkä takia se tarvii viinaa? Tai kun se juo viinaa, niin se... Pitää vetää aina sitten sen Pohjanmaan kautta. No mä luulen, että se on sellainen, että viinassa asiat tuntuvat luistavan ja tulee hyvä olo. Ja mitä enemmän sitä juo, niin tietenkin pitäisi tulla sitä parempi olo vai mitä. Aivan. Mutta onko se pelkästään suomalainen juttu, että näin käy, että suomalainen vetää, niin vedetään heti huikalla se loppuun asti, ettei kaveri saa? Ei, kyllä mä Brasiliassa törmäsin tähän samaan juttuun. Se on niinku yleismaailmallista. Ootsä näyttely Hamlet ja miksi Eppi juo? On se on, hei, siis se ei ole Hamletti. Hamletti on to be or not to be. Niin, mutta on sekin juoppo. Hamletti, juoppo. Tässä onkin. Siis hei, nyt tästä tulee teatteripoliittinen keskustelu. Hei, mä en tiedä teatteripolitiikasta, mitä mä oon ähtäristä, mä voin sen tunnustaa. Tästä tulee ähtäripoliittinen keskustelu. Muistan päivä, kun oltiin Hamletin kanssa ryyppä. Oh. Muistan tietenkin. Hei, mä voin kertoa hyvän vitsin. Tiedätkö tällaisen kulttuurivitsin? Sittapiikin kaikki tuntee. Me oltiin, Vänä, sä olit siellä ja sitten oli tää meidän ystävämme Kuosmanen. Sitten oli Antti Litja ja... Sitten Sittapiikki kysyi, että eikö te tiedä saatana, miksi mua sanottiin pienenä. Kaikki oli aivan hiljaa. Sitten yhtäkkiä kulttuuripaikassa Helsingissä, niin se herätti hilpeyttä, kun sanottiin, että Albertiksi. Miksi? Sen takia, koska mä olin pienenä, niin Albert Hitchcockin näköinen. Aivan niin. No, onko viinan kanssa ollut hauskaa ikinä? Viina, taas kun sä puhut siitä viinasta. Viinasta me puhutaan. Kulttuurista puhumaan. Muutetaan tämä teema hei joogan lentämiseksi. Topi tietää paljon enemmän siitä. Mutta ilman alkoholia luultavasti Suomessakaan ei olisi kulttuuri. Mitä te täällä teette, jos te puhutte niinku viinasta? Mitähän me tehdään? Täytyy lähteä himaan. Me jutellaankin teidän kanssa. Viinasta pitää puhua kaapaa kanssa tietenkin. Niin. Ja sitten tällainen... No ei me ainakaan viinasista ruveta puhumaan. Voi kulta pieni. Okei, Topi, voidaan me pyytää sulta yhtä biisiä? Olisi ihan nasta, jos veivaisit vähän lisää, koska sulla on se niin sanottu soundi. Mullakin on tosi hyvä soundi täällä vielä, mutta kurkussa se pilaantuu jotenkin. Ei kai. Tiedä mitä sille tapahtuu. Sulla ei käy niin. Väinen biisissä, niin teillä molemmilla on kuitenkin se on niin hyvä. Se on polvisto tänne kurkkuun asti. Sitten loppuu, okei. Topi, vei vaan lisää. En tuu. Laula se joogalentäjän päiväuni. Olet ilma, jota hengitän. Olet kaikki, minkä ymmärrän.
muita varten on silmästö out mul auringon olet maailma hellällä pölsen kevään tullun jalkoihin sulta saa kuin palavaa mä olen mahtomaa. Kiitos, kiitos Topi Sorsakoski. Erittäin paljon kiitos, komeata laulua, komeata laulua. Ja nyt me olemme menossa Konstan kysymykseen. I feel good. I knew that I would. Kuinka monta prosenttia suomalaista on täysin raittiin? Raittiita suomalaisia on 14%. Se on kauhea kankkunen, itse kerjäsit seuraa se sen. Älä minua siis soima, koita kerätässä voima, kestät kauhean kankkusen. Juokaa, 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 kaikki viinat pois! Tervetuloa Kari Tapio ja kiitos, kiitos. Tosi nastaa saada sut tähän brokkikseen. Ja me todellakin höpätellään tällä vielä tästä viinasta ennen kuin päästään siihen kankkusvaiheeseen, vaikka tuossa laulettiin jo kankkusesta. Kuinka paljon suomalaiset tarvii juoda viinaa, että saadaan kaikki viinat juotua? Sitä ei kukaan pysty varmaan pysty sanomaan. Ei se lopu koskaan. Erittäin paljon. Pojat panee lisää koko ajan.
jäi edelleen se kysymys vaivaamaan, kun tuossa esitettiin se jotenkin sitten sekoontui tuo puhe, että onko viinan kanssa hauskaa? On, se silloin tällä hauskaa. Viinan kanssa on hauskaa, mutta sen kankkusen kanssa ei ole hauskaa. Mut tuleeko siitä välillä kyllä tulee ongelmiakin sitten, kun juo liikaa huikkaa, niin miten niistä ongelmista mennään yli? No sit pitää lopettaa juominen. Se on yksinkertainen resepti. Very simple recept. No Kari, sä oot ollut aika paljon julkisuudessa tästä aiheesta, niin en mä tiedä sitten, että onko suomalainen semmoinen ihminen, että suomalainen niin kuin monta kertaa sitten kaivetaan esiin, jos joku juo viinaa, niin siitä sitten puhutaan, että sehän on juoppo ja alkoholista ja kaikkea muuta, mutta mun käsittääkseni sä kuitenkin oot semmoinen tyyppi, joka hoidat aina kaikki duunit about niin kuin pitää. Joo, kyllä mä siihen on pyrkinyt, totta kai mullekin on tullut lipsaduksia tuossa vuosien varrella, koska en ole virheetön ihminen, mutta niin olen pyrkinyt hoitaa homma, mutta kyllä tässä musta tuntuu, että suomalaiset ennen kaikkea varmaan ainut kansanmaailmassa, millä on morkkis viinan juomista, koska siinä on naapurin syytökset ja muut suvun syytökset päällä, että tulee kauheat morkkikset. En mä tiedä, kärsisi kukaan muu kansakunta missään muualla kuin ehkä Suomen. Niin, ja siihen liittyy, sen morkikseen liittyy se, että Herran Jumala, voi jumalauta, mä olin eilen illalla iloinen ja osoitin tunteita ihmisiä kohtaan. Ja nauroi ääni. Se on hävettävä. Tuli halattua naapuria. Tuli halattua, oltua hyvällä tuulella. Mikä on asunut 20 vuotta muutenkin naapurissa, eikä tervetullut sanottua, mutta kännissä niin tuli halattua. Eihän kato, ennen vanhaan käytiin ravintolassa silloin, niin jos naurat pöydässä, niin silloin loppu tarjoulu just. Taikka pakko voileipä väliin, eikö näin ollut? Eli jos yritit sisään hymyhuulilla, niin oli pohjaa liikaa. Eli onko tässä syy liikaa suomalaiseen niin kuin alkoholin käyttöön, että meitä on holhottu niin kauan ja niin paljon? Ei osata, ei luoteta. Onko se ajat paljon muuttunut siitä, kun oli se pakko voileipä välissä? Että onko se nyt vapautunut siitä, tämä tunnelma yleensä? On jonkun verran, koska nyt saa jopa olutlasiksi kävelläkin pöydästä toiseen jossakin kapauksessa. Se on jo aika paljon. Se on niin kuin sitä hilpeä tunnelmaa. Mutta aina saa kävellä niin kauan kuin pystyy. Niin, riippuu jaloista tietysti. Mutta alue pitää olla hyvin aidat. Joo, totta kai. No, mutta onhan tämä semmoista heimoa, että aikojen alussa ne, jotka halusivat ihmisten sekaa ja muuten, niin ne vaisi etelään. Ne, jotka halusivat kauas muista, vaisi pohjoiseen ja jäi kyrmyttämään jonnekin koskenniskalle. Ja sen jälkeen ei siellä nyt hirveästi ollut aikaa, kun suota väänsi, niin mitään tunteita näyttää. Sitten saatiin pontikkaan ja sitten pantiin elämä risaseksi. Miten se, kun välillä kummastuttaa tai kummastuttanut jo pidemmän aikaa, että jos menee reissaamaan tuonne minne tahansa huonosti koulutettujen ihmisten sekaan, koska me ollaan parhaiten koulutettuja ihmisiä koko maailmassa, näin meillä on uskoteltu koko aika, niin niillähän on siellä ihan joka kaupassa kaikki viinat ja kaikki nämä liköörit siellä ihan missä järjestyksessä vaan, ja kuka vaan voi ostaa niitä. Niin miten se sitten on täällä niin hirveän vaikeaa, kun me ollaan hyvin koulutettuja kuitenkin? Sanopa, että professorimies tähän vastaus. Jaa, akateemisesti ajatellen. En mä tiedä, kyllä se mahtaa siis olla jotenkin sellaista sitten, kun ne on niin huonosti koulutettuja, että kyllä se klottaaminen täytyy olla mahdotonta, kun maitokaupasta saa, ja sitten mennään kotiin, ja mitä siellä ovien takana tapahtuu. Nehän on ympäri päissään vuorokaudet läpeensä, niin kuin kaikki nämä meidän EU-ystävät tietenkin, jos se kerta Suomessa on tällaista huonosti koulutettujen seassa. Mutta jos Suomessa viina vapautettaisiin ihan totaalisesti, että sitä saisi niinku maitokaupasta ja muuta, niin mitä te luulette, että meneekö siinä niinku yksi sukupolvi menee haikaroille vai kestääkö se kauan tämmöinen, että Suomi juo niinku itsensä hengiltä? Sehän olisi hyvä ratkaisu työttömyyteen, antaa juoda niiden hengiltä itsensä. Eikä 500 000 voi vetää tenua kunnolla. 500 000 tyyppiä juo itsensä hengiltä, niin sehän on taas kansankoti valmiin. Mä veikkaan, että yksi sukupolvi voisi mennä sen ylimenokaudessa, mutta niin kuin, jos ajatellaan tätä nykyhommaa, niin eihän Suomelle oikeastaan eläkään omaa elämänsä myöskään tässä aiheessa. Ne elää naapuri, että mitä naapuri sanoo, ne ottaa taksia ja menee naapurikaupunkiin dokaamaan ulkomaille, koska ne elää naapureille, eikö se näin karikoide ottaa asia? Ei saa pitää hauska, kun naapuri näkee. Mutta menisikö sukupolvi? Se on yksi mielenkiintoinen niin kysymys, koska mä en ainakaan usko siihen, koska tässä on jotain asioita on vapautunut ja ne on mennyt aika luontevasti siitä, mitä se oli 10 vuotta sitten totoo. Se oli ihan hirveetä silloin. No ei, kun se on tätä samaa, ettei tupakkia saa enää missään polttaa. Se on joku niin kuin Martta-kerhosysteemi, että se on. Ihmiset ei saa elää sillä viisiin, kun ne haluaa. Okei, tuleehan siitä niin kuin sosiaalisia ongelmia, rakkaat ystävät, juu. Niin. Mutta kuitenkin kyllä ihmisen pitäisi itse voida päättää se, että mitä se elämällään tekee. Eikö sillä tavasta tuo viinapullokin niin kuin taloisäntä niin on ottanut sitä tulijalaa vieressä sen pöydälle pikkuille ja hivuttanut? Eikö nykyään ole pöydällä viina? Ennen vanhan oli siinä pöydän jalan vieressä ne viinapullot.
Se on päässyt pöytätasolle. Nyt ollaan jo siinä vaiheessa menossa. Me jatketaan ihan kohta, me mennään viikon uutiskatsaukseen. Miesten ahdistelu työpaikalla lisääntynyt, miesten tasa-arvo vaakalaudalla. Onko meillä enää mitään suojaa? Onko tulevaisuudessa yhtään valiokuntapaikkaa enää karvaisille miehille? Milloin tapahtuu ensimmäinen miehen raiskaus vai onko se jo tapahtunut? Häh? Konstasta on huolissaan Lanepsy ry, joka on omien tutkimustensa mukaan todennut, että Konstalle tämä ohjelma on vaarallista. Lääkäreiden mielipiteet on kuulemma kuultu, vaikka tosin yhtään lääkäriä ei ole kuultu eikä yhtään psykiatrialle kuultu. Onko kyseessä Osmo Soinisen henkilökohtainen kauna? Tutkimuksissa hän on saanut selville, että 15 vuotta sitten sleeperiltä korjattavaksi tuotu mikserin oli kaadettu kosken korvaa. Mikä on järjestönä Lanepsy? Ja nyt pojat lyö lujaa. Sirpa Pietikäinen, väkivalta ei rajoitu pelkästään jääkiekkokaukaloihin. Se on nyt levinnyt jo hallitusneuvotteluihin asti. Paljonko tulee sakkoja? Miljardikaupallako? Tuleeko myös pelikieltoa hallituksesta vai selviääkö pelkällä jäähyllä? Hassista virtaa Suomen viihdetaiteilijan matkassa. Tuliko 3 kilon huumeerä peräsuolessa vai kassissa, sitä ei kerro tarina lainkaan. Mutta joka tapauksessa kiinni jäätiin niin, että napsahti ja kenkä tuli Linnanmäeltä niin, että mono kolisi. Mika Häkkinen paljastaa salaisia tunne-elämyksiään. Mika haluaa suomalaisen naisen, niin varmaan moni muukin haluaa. Mutta kiinnostuneet voivat ottaa suoraa yhteyttä Eeva-lehteen ja naiset turparuuvit viheltämään ja yhteyttä Mikaan. Maataloustuki on saavuttanut huippunsa. Euroedustaja soitteli varastetulla kännykällä. Timo Järvilahti, keskusta, löysi kun löysikin puhelimen Savipellolta. Syyttäjä tutki asia. Järvilahti keksilijänä ja kaverina keksi rekisteröidä puhelimen vaimonsa nimiin. Älli ei leikannut, ettei Savipellolla kasvaa Suomen maataloustuolalla kännyköitä, mutta se ei tahtia haittaa. Siinä oli vähän uutisia. Nyt meillä on vuorossa ruotsalainen kelpo tanhuryhmä nimeltään Rednecks. Ja olkaa hyvä. Chicken ears are calling the show. Thought I ever gonna see my old poppin', I know. You ever gonna see so poppin' and smoke? Oh, poppin', I know, poppin', I know. Once chicken ears are calling the show. Thought I ever gonna see my old poppin', I know. You ever gonna see so poppin' and smoke?
see my old poppin' and no. You ever gonna see so poppin' and smoke? Loistavaa. Iso käsi Rednexeille vielä. Okay, there's something that I just have to ask. I have had two kinds of information about this. Are you really from Sweden or from United States? Actually, we are from Sweden, but we have relatives over there in United States. Oh, okay. Thank you for clearing me out. Eli Rednex-legenda kertoo, että he ovat Yhdysvalloista, mutta hän juuri tunnusti, että itse asiassa he ovatkin Ruotsista. Sukulaisia Yhdysvaltojen puolella toki on. Then I have to ask you, being so big country fan, do you really like country music, or is this just your way of making fun of it or putting it down? No, we started playing clean country when we were very small, so we're country musicians. Okay. We like it, we love it. That's great. So you don't do this just for the money? No? No. No, no, no. Eli, no, Rednex, free beer. Rednex on aloittanut puhtaana country-orkesterina ja nykyisellään he tekevät tätä teknokantria vain rahasta ja ei missään tapauksessa rahasta. Then again, are all your songs this quick? Like, do you do any slow ones ever? Yeah, actually, the next single's coming out next week. It's a slow song. That's great. I think you're gonna play some more. Yeah. Great. Eli ennen seuraavaa Rednexien kappaletta luvassa on Rednexeltä tulossa single, jossa kappale on hidas, eli kaikki biisit eivät ole yllätys, nopeita. Yllätys. Mutta nyt, please. Olkaa hyvä. Thank you.
erittäin hyvä merkki, erittäin hyvä meininki. Kiitoksia Rednecks. Ja se on erittäin hauskaa, että vielä on ihmisiä, jotka laittavat haisemaan niin sanotusti. Joo, se oli tuollaista avaruusajan country-musiikkia, punaniskaista musaa ja hyvää meininkiä todellakin. Ja sitten siirrytään jälleen Konstan supervaikeeseen kysymykseen. I feel good! I knew that I would I feel so good! Minkä paljon salmiakki, kun sun hinta nousi varastoinnin aikana? So good! Salmiakki kossun hinta nousi kahden yllytysvuoden aikana 13 markkaa. Tervetuloa, tervetuloa Anita Hirvonen ja joo, aika hyvä oli tuo pyöritys tuossa. Anita Hirvonen. Voisiko pyytää sen vielä kerran, se oli niin hyvä. Ja mä arvasin, että mä en saa laulaa tässä ohjelmassa, kun tää on rock-ohjelma, niin mä ajattelin, että jotain mä esitän kuitenkin. Että sä pitää repiä joka ohjelmassa. Ja esitit. Joo. Joo, Anita Hirvonen on varmaan maailman virkein naaras kyllä. Kiitoksia. Edelleenkin naaras. Edelleenkin. Niin, sä oot varmaan jo tajunnutkin, että täällä jutellaan aika paljon tästä viinasta ja sen aiheuttamista jälkitiloista, että missä tässä mennään. Näette hyvän jälkitilan, hei. Näin iloiseksi tulee, jos jo viina. Ootko sä juonut viinaa? Oon, mutta mä oon nyt siinä jälkitilassa oikein viimeisen päälle. Mitä se tarkoittaa? No, sitä, että mä oon dokannut ja sit tää on nyt se jälkitila. Mä lopetin vuonna 71 ja sitten tällaiseksi tulee. 71? Joo. Siitä on hillittömän kauan. Itse asiassa mä olin syntyessäni jo lopetin juomisen. Ei vain eskaan. Mä oon vaan näin hyvin säilynyt. Brenkus säilyy hyvin. Ajattelet, että 71 sä lopetit juomisen ja vielä puhutaan, että sä oot juonut. Eli siitä on jo aika ikuisuus. Mä osaan laskea. Siitä on ikuisuus, mutta se kato johtuu siitä, että mä oon niinku halunnut olla itse ihan oikeasti nyt vakavasti, kun tää on vakava asia, niin niinku varoittavana, tai siis ei varoittavana, vaan esimerkkinä sellaisella ihmisellä, jolla ehkä on ongelma, että näinkin voi elää. Tosin se on hirveän raskasta, kurjaa, kun pitää selvinpäin kaikki ongelmat ratkoa ja ottaa niin kuin vaari elämästään, kun on vähän henkisesti jälkeen jäänyt ja rikkinäinen tämä tunne-elämä. Mutta ei mikään huono vaihtoehto, mulle tämä on hyvä. Mä en ole juonut viinaa ollenkaan ja katsonut, milloin. Niin justiin. Joo, että sulla on hyvä tulevaisuus takanapäin. Tässä on meillä nimittäin Konstan tällainen tuleva, ehkä tällainen lauluartisti. Hän on aloittanut jo uransa ja vielä ei ole oikein tätä pulloa avattu. Niin mitäs ohjeita te voisitte antaa Konstalle tästä tulevaisuutta varten tämän viinan suhteen? Mä sanoisin näin, koska mulla on tämä ammatti, niin jos Konsta tälle alalle haluaa, niin olisi ehkä viisaampi kuin avaisi ollenkaan, koska tämä ammatti on rankka jo muutenkin. Mä en ole tehnyt näin, mä oon mokannut. Niin, ja mun täytyy sanoa kans, että kyllä mäkin kännissä yleensä mokasin. Ja monta kertaa se oli ihan tarkoituskin. Että kyllä mun täytyy sanoa sekin, että oli kyllä helvetin hauskaakin välillä. Oli. Että tosi monet kyllä, tietysti sillä tavalla, kännissä. Että yleensä. Jos ei usko, niin kannattaa kokeilla. Ja sit jos tulee ongelmia, niin soita Anita-tille. Mä oon varmaan mummo silloin, kun sä oot, mutta jos on voimissa, niin mä tuun sitten auttaa sua. Muistaaksä mut? Mulla on nyt se sama ongelma, mistä puhuit. Kyllä mä muistan jo, että mä vien sut sitten jonnekin terapiaan. Joo, että kyllä se niinku, en mä tiedä, ei se nyt mitään niin suositeltavaa kenellekään ole, mutta ei siitä voi myöskään semmoista saarnaa pitää. Ei missään. Parahaat mekin kaksi tästä vanhaa dokua, niin ruvettaisiin pitää saarnaa. Tämä olikin vaan suosittu. Alkaa nyt huoko viinaa. Neljä, niin nämä on nykyiset dokut oikein. Joo, vai oot, mistä mä tiedän? Se Häkkinen sanoi välillä sellaisen lauseen, että kun se näki, että mitäs sulle kuuluu, että ootko ollut kauan juomatta? Sano, kyllä mä oon ollut aika kauan juomatta, että ylihuomenna tulee 2 päivää. Niin joo. Se on pitkä. Joo, se on pitkä aika, mutta se on tietysti se, että miten haluaa jokainen elämänsä
elää, että mulle se oli ainakin ainoa mahdollisuus lopettaa. Tai sitten en mä istuisi tässä tänä päivänä ainakaan näin selväjärkisenä. Että se on niin kuin sit semmoinen juttu. Mitä sitten tapahtui? Mitä tapahtui, että sun piti lopettaa? No mä alkoholisoidun niin voimakkaasti, että ei ollut niin kuin mitään mahdollisuuksia elää. 71 sä olit silloin varmaan vähän toisella kymmenellä. Älä nyt viitti, mä olin silloin jo aikuinen nainen. Mitä kerkisi jo mennä niin pieleen siinä vaiheessa? No mä kerkisin jo ottaa ihan tanakasti 5 vuotta. Ja sitten kun rupesi menee sellaiseksi, että ei enää niin kuin päivääkään ilman viinaa tullut toimeen ja keikkojakin olisi pitänyt tehdä, niin se rupesi hankaloittamaan tätä työntekoa niin paljon, että piti päättää ihan oikeasti, että alanko päätoimisdokuksi vai jatkanko työtä ja elämää. Että kyllähän se, niin kuin, onhan tämä kuolemanvakava sairaus alkoholismi, jos näin voi sanoa, että tämä on sairaus. Mulle se on sitä ja jos se jonkun mielestä ei ole, niin okei, mutta näin kun saa pappina olla, niin raittius on iloinen asia. Sä oot kyllä varmaan pienellä tippunut johonkin vitamiinipöntöön, koska se on noin hito paljon energiaa. Enkä käytä mitään fonteksiakaan, kiitos vaan, että jos joku epäilee sitäkin, niin siitäkin vielä puheen ollen, niin raittius sinänsä niin ei ole mikään iloinen asia, jos se vaihtaa niin kuin johonkin muuhun aineeseen, että alkoholi jää pois ja ottaa pillerit tai jotain muita aineita, niin se ei ole suinkaan mikään ratkaisu siihen ongelmaan, koska ongelma ei ole se aine, vaan se on täällä korvien välissä ja sielussa, eli tunne-elämän sairaus, että sitä pitää ruveta hoitamaan, että sitä ei voi hoitaa niin kuin sillä tavalla lääkkeillä. Että ne on sitten 2 eri asiaa, että jos ruvetaan pillereitä vetää naamaan. Tietysti se on sillä hetkellä voi olla, kun sä lopetat just tokaamisen, niin hän sitä voi niin kuin seinään tehdä, kun on vetänyt oikeat. Tällaisessa kunnossa mulla ei näyttä risee takapuoli tämän vuoden jälkeen, näiden vuosien jälkeen, mutta ei sitä voi, niin kuin, en voi sanoa, niin, kuin, niin lääkäri sitten tietysti osaa ratkaista, mitkä on ne katkaisutoimenpiteet ja tällaiset hoidot, mitkä siihen kuuluu. Että ei sitä nyt sitäkään voi noin vaan pitkää dokuputkea lopettaa, mutta et siihen voi käyttää niin kuin jotakin lääkitystä ehkä. Mutta mulla on muuten ihan sama ongelma, jos mä otan yhden karkin englanninraksista pussista, niin mä en voi lopettaa. Joo, no silloin sulla kannattaa muuten harkita sitä, että otat, sä et ole narkkari, sä oot karkkari. Niin, mutta se onkin niin, että olemme ylettömiä kaikessa. Mulla on niin kuin nyt vähän vaihtunut tuohon ruoan puolelle, niin kuin näkyy, että hyvinvointia vaan, mutta että aina se on vähän silleen vai mitä, Kari? Näin on. Pistetäisikö toi Kari Tapio välillä vähän siunaamaan? Niin, siunaa. Oikea. Okei. Sen, kun kuulassaan, epäilin vielä korviaan. Poistun älis. Joku kertoi äänen nouseen koneeseen. Joku junaan taas astuneen. Mulle sama on kuitenkin, poistun älis. 15 kesää mä häntä himosin, ja sitten nähtiin kääntymässä musta limosin, joka hänet vei pois, eikä ajajaa nähnyt kukaan. Miksi hän mulle tehnyt tämän ois, ja kertomatta osoitetta livahtanut pois, kuka kumpaa on päivin vielä korviaan. Pois on hävis. Joku kertoi hänen nouseen koneeseen. Joku junaan taas astuneen. Mulle sama on kuitenkin. Pois on hävis. 15 kesää ei yhtä vähemmän. Mietin, kuinka saisin hänen suhteen lähemmän. Hänet päivittäin kuin minä aina näin silloin ennen. Lähiön viekei tyttö oli hän, ja joka hetki tanoin häntä yhä enemmän. Minut lukosi toden iani tuule menneen. Kun mä sain kuulla uutisen tuo, mä uhkasin
nyt juo. Pään heti täyteen. Vain hetken lohtu se ois, kun unohtaa en koskaan kai häntä mä vois. Yksi luotani lähti hän pois. 15 kesää mä salaa rakastin, kun tunteitani käsitteli hän kuin pakasti. Mä kun melkein rakentavan aloin lempepesä. Mutta kun yksin kuulille mä jäin, niin apeana ajatus on enää mielessäin. Minulle ei koskaan tulla voi uutta kesää. Ilman häntä ei tulla voi mitenkään uutta kesää. Kiitos Kari Tapio, ja sitten seuraakin illan synkin osuus, nimittäin tämän viikon vitsi on tulossa tuolta Kuosmasen kurkusta näillä sekunneilla. Konsta, hei, ootko kuullut tällaista kuin toi imitaattori ja sit toi muusikko ja basisti meni ravintolaan, jossa oli hirmukallista viinaa? Ootko kuullut? No en oo kuullut, mutta kai ne sun tyhmät vitsit on aina ihan samantapaisia. Kuulehan Vänrikki nappula, älä mulle ala. Okei. Kato, muusikko sanoi, että lähdetään tuohon seuraavaan mestaan, että siellä on 50% halvemmat drinkit. No basisti sanoi, että mä tiedän sellaisen mestan, missä on siis 2 kertaa halvemmat drinkit. Imitaattori sanoi, että hei, skundit, se sanoi muuten Speten äänellä. Mä tiedän sellaisen mestan, missä on ilmasta viinaa ja sitten parkkipaikalla voi bylsiä ja kaikkea. Rakastaa ja kaikkea tämmöistä. Äijät sanoo, että ei sellaista voi olla olemassa. Mistä sä mukaan tollasen oot kuullut? No muija kerto. Jälleen kerran meillä oli tosi hauskaa kuunnella näitä vitsejä. Nää on jotain. Varsinkin minulla. Sain oikein vieressä kuunnella. Oikein aitio paikalle pääset. Muista Konsta. Tämä on sinulle varoittava esimerkki, nimittäin sinua on kielletty imitoimasta tässä ohjelmassa. Kyllä, kyllä. No niin, nyt sada. Joo, se oli tällä kertaa siis tällainen viinapoliittinen keskustelu, ja sitten eiköhän lopeteta juominen, sano Jamppa Tuominen, vai kuinka se oli? Kyllä. Vai Anita Hirvonen? Joo, koska on keikka, sano Eikka Lehtinen. Näitä hyviä juttuja. Se oli tällä kertaa Tuhka ja Timattu. Ja ensi kerralla meillä on sitten vähän erilaisia tyyppejä vieraana. Meillä on täällä Ismo Alanko, Andy McCoy ja Heikki Hela. Aivan niin. Ja silloin käsitellään tätä julkisuuden kirousta ja sitä ketkä sen riepottelun pariin joutuvat. Ja se tällä kertaa siis Tuhka ja Timatteen ohjelmasta, ja pistetään Kari Tapio vielä vauhtiin, ja sitten tulee aika hyvä musiikkipläjäys tähän loppuun. On pojan tähden laula. Tää koti mulla mainen, mä elämästä laulan, olen suomalainen. No jospa tietäisivät maailmalla, mitä voi olla taivaan alla. On täällä kansa, jonka kyynelistä aikaisaisi aika muuta valtamelta. Katarni Taljakon tuu artisti. Katropa Amerika sui manifesti. Kalle canzone con amore, con i cuore, con più donne sempre meno suore. On täällä elämä raskasta työtä, ja siinä arvin on onni myötä. Sen tietää vaan yksin suomalainen. Lasatemi cantare. Con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano, piano. Miracolista laula, on siinä mies ja nainen, pojan tähden.
mikään suomalainen. Tartin päälliä kon spagetti al dente. Ei partizanne come presidente. Con autoradio sempre nella mano destra, canarino sopra la finestra. E che mi basta me che cielo surre, sitä nousemme hammasta purren. Niin mutkan jälkeen käymme mukaan äänäksemme, ettei kannattanutkaan. No torni Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. On voi a tähden nuolla, tää koti mulla on mainen. Mä elämästä laulan, sillä onhan suomalainen. Mä rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen. Ojan tähden laulan, elää suomalainen. Siinä mies ja nainen voi tehdä elää suomalainen. Italiano vero. Eikö suomalainen? Italiano si. Che caccia. Onko näin? No, no, comprende.